Ahaa, saataisiin nähdä toimiksi tässä toi animointi, se pitäisi mennä ihan suoraan 20 sekunnin välein. Eli mä puhun tänään näkymästä näkymättömään, eli puhun oppimisesta, jota ei välttämättä havaita oppimiseksi, ja uudesta tiestä oppimiseen. Tuo on se vanhanaikainen luokkahuone, mutta me ollaan siirtymässä uuteen asiaan, ja yksi tie voisi olla tämä. Apprendissage invisible, eli näkymätön oppiminen. Takana ovat Cristóbal Couve ja John Moravec, jotka tämän kirjan on rakentanut aikoinaan. Mietitään, minkälainen voisi olla tulevaisuuden koulu ja miten se voitaisiin rakentaa. Yksi näistä voisi olla avoimuuteen panostaminen, josta Teemu puhui tuossa aikaisemmin jo. Se on todella tärkeä, mutta miksi? Koska avoimuudella me voidaan taata elinikäinen oppiminen kaikille, myös niille, joilla ei ole välttämättä taloudellisia resursseja samalla tavalla. Ja osaaminen on kehittymässä. Teemu taas puhui kanssa, itse asiassa kysymyksenkin näistä sosiaalisesti rakennetuista merkityksistä. Todellisuus rakentuu ihan uudella tavalla sosiaalisen median kautta. Lähi-idässä ollaan nähty, mitä siellä on tapahtunut. Ilman sosiaalista mediaa ehkä niitä muutoksia olisi tapahtunut ainakaan näin nopeassa tahdissa. Ja tulevaisuuden oppiminen on myös jakamista, jakamalla oppimista. Ja silloin maiden välisten rajojen merkitys tulee koko ajan pienenemään. Ja voi vaikka tehdä oppimisen yhteisöjä ympäri maailman. Ne maantieteelliset rajat ei merkitse siinä mitään. Mitä on sitten tulevaisuuden oppiminen ja mitä on tulevaisuuden lukutaidottomuus? Itse asiassa tulevaisuuden lukutaidottomuus ja jo tällä hetkellä saattaa olla sitä, että ei osaa oppia, eikä osaa poisoppia, eikä osaa uudelleen oppia. Ja se on todella tärkeä taito. Se pitäisi olla tulevaisuuden koulussa olemassa jo. Kun puhun näistä asioista opettajille, monesti he rupeavat nurisemaan, että näitä uusia asioita. Mä kysyn heiltä, miten te voitte edellyttää, että teidän oppilaat oppii uusia asioita, jos ette itse ole valmiita oppimaan uusia asioita. Teidän pitäisi olla oppimisen asiantuntijoita, meidän. Mä olen itse myös opettaja. Eli itse pitää pystyä oppimaan, että voi edellyttää oppilaitaan, että he oppivat. Eikö totta? Tässä näkymättömän oppimisen ideassa puhutaan humanistisista taidoista. Yksi näistä on systeeminen ajattelu, eli opittaisiin sellaisia vertailevaa ajattelua ja liitettäisiin ne tiedot siihen ympäröivään yhteiskuntaan, siihen ympäröivään systeemiin. Ja simuloiva ajattelu, eli tulee mahdollisuus tehdä kokeiluja, tavallaan unelmoida silmät auki. Se olisi osa sitä tulevaa uutta oppimista. Aha, nyt jämähti. Ei, no kyllä se lähti menemään. Ja sitten yksi tärkeä, miten voisi menestyä tulevaisuudessa, on se, että pystyy kohtaamaan epävarmuutta, pystyy tekemään erilaisten ihmisten kanssa yhteistyötä, riippumatta mistä he ovat kotoisin, minkä värisiä he ovat, minkälaista kulttuurista he tulevat. Tämä on mun mielestä yksi ihan ehdoton edellytys tulevaisuuden menestyjille, ja sitä pitäisi harjoitella jo ihan koulusta lähtien, tai mikä se oppimisympäristö sitten onkaan. Ja tietysti tärkeä, mistä puhutaan joka puolessa, puhutaan luovuudesta, puhutaan innovoinnista, mutta se edellyttää sitä, että silloin meillä on myös tällainen hyvin dynaaminen aikakäsitys, eli se kello on sidottu aikakäsitys, ei ole enää tätä aikaa, vaan se on virtuaalista aikaa, mutta vapaus, mitä se tuo samalla vastuuta näille oppijoille, eli oppijat itse tulee enemmän ja enemmän vastuulliseksi siitä, minkälainen heidän oppimisen tiensä tulee olemaan. Ja että välttämättä ei enää se oppiminen jakaudukaan oppiaineisiin. Mitä sitten IT-koulut ja mitä he voivat tehdä, mitä heille tulee sitten tehtäväksi? Tässä jo Jyrki Kasvi puhui aikaisemmin tästä informaatioähkystä. Ja se on totta, tätä informaatiota tulee ihan mielettömästi. Silloin näiden tiedon haku- ja hallintataitojen merkitys kasvaa ihan älyttömästi. Eli neitä pitäisi oppia jo ihan pienestä pitäen. Ja samalla se tieto tulee rakentumaan ihan uudella tavalla. Ja siihen tulee tällaista yhteydestä tiedon rakentamista, siihen tulee informaalinen oppiminen, nonformaali, formaali oppiminen. Kaikki nämä pitäisi olla mukana osana sitä oppimista.
Ja siitä luodaan sitten uusia eksplisiittisiä ja implisiittisiä merkityksiä. Ja yksi, joka on todella tärkeä, tässä tulee tietysti heti, mulle taideaineet on erittäin rakkaita, on tämä itsensä ilmaisu. Eli sitä pitää päästä harjoittamaan, koska sitä kautta meistä tällainen hieno, tässä on hienosti sanottu, tultaisiin niin kuin demokratian vapauden malliesimerkkejä. Sellaisia ihmisiä me varmaan haluttaisiin tehdä, eikö totta? Mutta kuten sanoin, että vapaus tuo vastuuta, eli silloin kun on tämä tilanne, myös se henkilökohtainen vastuu kasvaa. Mutta kuten jo tuossa aikaisemmin sanottiin, virheitä ei tarvitse pelätä, vaan virheet nähdään päinvastoin uuden oppimisen alkuna. Se on se tilanne, missä luodaan uusia asioita, kun uskalletaan tehdä virheitä. Sitten minulle itselle hyvin läheinen, tämä tulee Csikszentmihalyin flow-teoriasta, tällainen autotelinen ihminen. Sellainen ihminen, jonka toiminnan päämäärät ja tavoitteet lähtevät itsestä. Eli tarkoittaa sitä, että toimii itse itsensä ohjaajana, oppaana sinne, minne haluaa päästä. Ja silloin, kun on tämä tilanne, ei ole riippuvainen ulkoisista palkkioista, kuten näitä neroja tässä näemme, tässä Johann Sebastian Bach, joka teki aivan mielettömän tuotannon ja tuskin laskeskeli niitä rahoja, mitä hänelle maksetaan jostain kirkkosävelyksestä, vaan pelkkä se toiminta oli hänelle niin suurta ja tärkeää. Ja kun on tämä tilanne, niin voi olla tämä ihana tilanne, että ei ole enää riippuvainen siitä ympäristöstä eikä sen manipuloinnista, vaan tulee todellisia vapaita demokraattisia ihmisiä ja luodaan uusi parempi maailma. Ja siksi mä eritän nyt näitä seuraavia haasteita. Mä oon nopeampi kuin tää. No niin, hyvä. Eikä haaste yleisölle. Oppimisen vallankumous on alkanut. Mitä IT-kouluttajat voivat tehdä? Tuleeko koulusta päivähoitopaikkoja vai oppimisen keskuksia? Tänään uutisissa kerrottiin, että lukiossa pojat ovat menneet tyttöjen edelle englannin oppimisen taidossa. Ja miten tämä selvitettiin, että mistä tämä johtuu? Se johtuu siitä, että he pelaavat videopelejä. He uskaltautuvat ja he oppivat sitä kautta ja haastateltiin yhtä lukiolaispoikaa siinä. Ja sitten hän sanoi, että kyllä me siellä koulussa käydään kanssa niistä kielentunneilla, mutta oikeastaan se oppiminen tapahtuu ihan muualla. Että harvoin siellä mitään uutta tulee. Eli oppiminen on jo siirtynyt uusiin ympäristöihin, eli meidän tehtävä olisi tuoda se takaisin sinne kouluun. Mitä me voidaan tehdä tämän eteen? Kiitos.